Hyvää iltapäivää kaikille. Munkin puolesta kuuluuhan mun ääni. Vähän vielä lähemmäs. Kuuluuks nyt? Tää nousee aina ylös. Kuuluuks mun ääni? Hyvä, mahtavaa. Mä oon siis Latva Raskulleena, toimin projektipäällikkönä Sotedigi-osakeyhtiössä ja päävastuualueena on ollut oma-olopalvelun kehittäminen yhteistyössä 14 organisaation kanssa, jotka on ollut edelläkävijä organisaatioita tuossa ODA-hankkeessa, joka on nyt ihan vastikään päättynyt ja siirtynyt nyt sitten levittämisen ja jatkokehittämisen vaiheeseen ja sitten tuonne Sotedigin levitettäväksi. Ja mua pyydettiin tosiaan tänään kertomaan teille sähköisistä esitietolomakkeista, mitä me ollaan kehitetty yhteistyössä THL:n kanssa tuonne meidän oma-olopalveluun. Ja vähän, että millä tavalla nämä sähköiset esitietolomakkeet sitten tuo tukea vanhemmille ja myös ammattilaisille, kun valmistaudutaan näihin käynteihin sitten siellä terveydenhoitajan ja lääkärin luona. Jos oma olo ja ODA ei ole entuudestaan tuttuja, niin ihan muutama sananen niistä tähän alkuun. Eli me ollaan tosiaan kehitetty oma-olopalvelua hallituksen kärkihankkeessa ja tavoitteena on ollut luoda tällainen perusterveyden ja sosiaalihuollon sähköinen asiointikanava, joka tukee ennen kaikkea sitä asiakkaan itse- ja omahoitoa ja sitä omatoimista hyvinvoinnin edistämistä, mutta sitten myös tarvittaessa antaa ohjeita, miten hakeutua asianmukaisen hoidon ja palvelun piiriin silloin, kun se on välttämätöntä. Me ollaan niin tässä vuosien varrella opittu, että toimimattomien prosessien päälle ei kannata tuoda digipalveluita, koska silloin neistä ei saada sitä hyötyä irti, mikä niistä on irti otettavissa. Ja siksi me ollaan ODA-projektissa lähdetty liikkeelle ennen kaikkea siitä, että perataan niitä olemassa olevia prosesseja ja toimintamallia ja uudistetaan niitä ja sitten tuodaan niitä digipalveluita sitten niiden uudistuneiden toimintamallien tueksi, niin silloin niistä on otettavissa enemmän irti se hyöty, mihin ne on tarkoitettukin. Meidän palvelulla on tietysti tavoitteena ennen kaikkea parantaa sitä palvelun saatavuutta silloin, kun se on tarpeen, eli että ammattilaisen vastaanotolle pääsee nopeammin ja paremmin ja voidaan keskittyä sit siihen asiakkaan omaan asiaan, eikä niinkään sellaisen niin kuin esimerkiksi esitiedon keräämiseen siinä vastaanotolla, kun se voidaan tehdä etukäteen. Pyritään tasalaatustamaan palvelua aina pohjoisimmasta Suomesta eteläisimpään Suomeen, jotta se olisi samanlaista ihan kaikkialla ympäri Suomen. Hassusti menee mun esitys tolleen esitysmoodissa, mutta toivottavasti saatte selvää. Eli ketä meillä sitten on ollut mukana tässä ODA-hankkeessa, niin meillä oli tosiaan tuossa karttakuvassa näkyvät 11 kuntaa ja 3 sairaanhoitopiiriä ja yhteistoiminta-aluetta. Ja heidän kanssa on sitten kehitetty valtava määrä näitä uusia palveluita ja kehitetty näitä toimintamalleja. Meillä on ollut tosi laaja asiantuntemus mukana, substanssiosaajia, muutosjohtamisen osaajia ja prosessien kehittämiseen erikoistuneita osaajia. Lisäksi ollaan saatu tietysti paljon myös ihan teknistä osaamista tuolta kunnista tähän mukaan ja sitten hankintaan ja lainsäädäntöön liittyvää osaamista. Meidän teknisinä toteuttajina toimii Solita ja Medikonsult Oy:n konsortio, joka tuottaa sen varsinaisesti meidän käyttöliittymäpalvelun, ja sitten meidän lääketieteellisestä sisällöstä vastaa Kustannus Oy Duodecim. Mutta sitten meillä on ollut valtavan laaja sidosryhmä toimia tässä mukana, ja sitten yhtenä keskeisenä tietysti näiden lasten ja nuorten sekä perheiden palvelujen kehittämisessä sitten ennen kaikkea THL. Sitten vähän haasteita, joita me ollaan lähdetty meillä ODA-hankkeessa ja oma-olopalveluilla ratkomaan, niin
on ensinnäkin se, että nykyisissä palveluissa ollaan tunnistettu, että asiakas on vähän niin kuin sivuroolissa. Hän ehkä tuottaa tietoa ammattilaisille, mutta hän ei ole ollut jotenkin niin kuin sen oman tiedon haltija, vaan että ammattilainen on aina päättänyt, että mitä sillä tiedolla tehdään. Ja myös sen asiakkaan oma tieto on ollut pitkälti ammattilaisen omistuksessa, niin siihen ollaan haluttu hakea muutosta. Että jos tieto on asiakkaan tuottamaa, niin se on asiakkaan omistuksessa ihan alusta loppuun asti. Ammattilaisen tiedolla vaan rikastetaan sitä asiakkaan tuottamaa tietoa. Sitten tietysti, niin kuin tuossa sanoin, niin pitkät jonot palveluihin ja sitten se suuri vaihtelu siinä palvelun laadussa on ollut iso huoli kautta linjan meillä. Sitten ihan nämä tuottavuusongelmat ja henkilöstövaje on tietysti se, mikä vaikuttaa siihen palvelun laatuun ja muun muassa siihen, että ne jonot on sitten tosi pitkiä. Sitten ehkä se, että meillä on aika iso ryhmä asiakkaita, jotka käyttää laajasti meidän palveluita, mutta se hoito ja palvelu on aika koordinoimatonta, niin sitten pyritään myös sähköisillä välineillä osin ratkomaan sitä, että ennen kaikkea se tieto, joka ammattilaisilla täytyy olla, kun asiakkaat siirtyy palvelusta toiseen, niin se löytyisi sit yhdestä paikasta ja on sitten kaikkien tarvittavien ammattilaisten käytettävissä. Meiltä löytyy oma-olosta palveluita aina siitä asiakkaan tilanteen arvioinnista, hoidon ja palvelun suunnitteluun ja sitten sinne toteutukseen. Ja tänään nyt käydään ennen kaikkea läpi sitten määräaikaistarkastuskokonaisuutta, mitä meillä on kehitetty. Tosiaan meillä ollaan lähdetty vahvasti siitä toiminnallisesta muutoksesta liikkeelle ja meillä on hyödynnetty tällaista yhdistelmä-hybridimetodia, jossa on ollut mukana lean-ajattelua, asiakaslähtöisen palvelukehityksen ja sit palvelumuotoilun erilaisia menetelmiä. Me ollaan perattu noin 300 ammattilaisen voimin lähes 40 erilaista asiakasprosessia. Ja me ollaan lähdetty hankkeessa liikkeelle aika rajatuista kokonaisuuksista, koska ollaan ajateltu, että voidaan siten madaltaa myös sähköisten palvelujen käyttöönottoa, kun otetaan ensin pienesti käyttöön, testataan pienellä porukalla ja sitten skaalataan organisaation oman toimintakyvyn mukaan sitten aina vaan kohti isompia porukoita ja sitten ajan kanssa ihan kansalliseksi ratkaisuksi. Mutta tämä on vähän sellainen asia, missä ei kannata liikaa hätäillä, mutta ei myöskään olla liian varovainen, että pitää lähteä rohkeasti kokeilemaan ja mittaamaan myös asioita, eli tunnistaa, että millaista muutosta ollaan saatu aikaan esimerkiksi, kun ollaan otettu sähköisiä palveluita käyttöön. Niin tätä meidän lähes 40 eri prosessia on mitattu muutoksia, mitä on palveluilla saatu aikaa, ja sieltä löytyy jo aika huikeitakin tuloksia ennen kuin on ainuttakaan sähköistä palvelua otettu käyttöön, eli tosi paljon voidaan tehdä asioita myös etukäteen, ja se oikeasti sit kantaa kyllä hedelmää. Sitten mä esittelen meidän kaksi keissiä, lastenneuvola- ja äitiysneuvola-keissit, jossa nyt on näitä esitietolomakkeita sähköistetty. Eli meillä on Espoo ottanut pureksittavaksi 18 kuukauden ikäisen lapsen prosessin siellä neuvolassa. Ja tällä mitatulla ajanjaksolla Espoossa oli 24 500 lasta. Tämä koskee koko lastenneuvolaa kyllä tämä luku, mutta siitä nyt en muista tarkkaan sitä 18 kuukauden ikäisen massaa, mutta puhutaan siis tuhansista lapsista. Ja käyntejä yhteensä lastenneuvolassa Espoossa 87 000 vuodessa, eli potentiaali on ihan valtava. Ja ajanvarauspuheluita, kun Mikkokin tuossa puhui, että ajanvaraus ei ole sähköisesti mahdollista, niin sitten se toki kuormittaa niitä puhelimia aika paljon, niin Espoossakin ajanvarauspuheluita on 40 000 vuodessa ja se on tosi valtava määrä. Se, millaisia haasteita Espoo tunnisti tässä lastenneuvolaprosessissa, niin oli se, että kun sitä materiaalia lähetetään perheille etukäteen paperisena, niin siihen kuluu todella paljon työaikaa. Se vaatii tulostamista ja se vaatii postittamista ja
käytännössä niin kuin yksi ihminen saisi ympäri vuoden olla kokonaan tekemässä sitä paperirumpaa, jotta se oikeasti se homma pyörii. Sitten se välitön työaika, eli se asiakkaan kohtaaminen ja sen asiakkaan asian eteenpäin vieminen on oikeasti niin kuin hyvin shokeeraavan pieni osuus siitä koko prosessista. Eli kun Espoo mittasi, että paljonko prosessissa menee aikaa siihen kasvokkaiseen kohtaamiseen ja siihen asiakkaan asian edistämiseen, niin on oikeasti alle puolet siitä kokonaistyöajasta. Eli tosi paljon niin kuin siihen käyntiä edeltäviin ja käynnin jälkeisiin asioihin kuluu aikaa. Tavoitteena on että kun tämä sähköinen esitietolomake on laajasti käytössä, niin pystytään tällaiseen niin kuin paperin pyörittämiseen liittyvää aikaa vähentämään noin 5 minuuttia per asiakas, joka sit tuo lisää siihen asiakkaan kohtaamiseen aikaa ja myös mahdollista löytää siellä vastaanotolla yhdessä ratkaisuja, kun ei tarvitse sitä 5 minuuttia esimerkiksi käyttää siellä vastaanotolla sellaiseen, mihin ammattilainen voi etukäteen tutustua. Sitten meillä on Porvoon äitiysneuvolakeis, jossa on hyvin samankaltaisia ongelmia vähän pienemmässä mittakaavassa. Eli Porvoossa on noin 500 synnyttäjää vuodessa, joista 195 on ensisynnyttäjiä. Nyt viimeisimmissä mittauksessa Porvoossa, kuten kaikkialla muuallakin, varmasti kuten on uutisoitu, niin synnytysten määrä on vähän laskenut. Että tämä ei ole ihan viimeisin tulos, mutta silloin kun tämä otos on otettu, niin silloin puhuttiin tällaisista luvuista. Esitietojen puute on Porvoossa tunnistettu ongelmaksi ja sitten sellainen kaikille kaikkea periaate, johon haluttiin lähteä hakemaan ratkaisua, että pystytään paremmin räätälöimään sitä asiakkaan tarvetta. Sitten et kun voidaan etukäteen tutustua niihin asiakkaan tietoihin, niin voidaan myös sitä saattamista sen oikean tuen piiriin miettiä jo etukäteen ja ehkä pohtia vähän isommallakin konklaavilla, jos se on tarpeen. Tietysti aina asiakkaan luvalla, mutta että saadaan se tarkoituksenmukainen tuki perheelle mahdollisimman varhaisessa vaiheessa raskautta. Siellä Porvoossakin välitön työaika asiakkaan parhaaksi huomattiin olevan aika pieni, ja sitä myös lähdetään nyt sitten näillä sähköisillä esitietolomakkeilla vähän parantamaan. Joudun valitettavasti tällaisilla hieman, ei varmaan näy ihan takariviin asti, mutta hieman tällaisilla heikohkoilla käyttöliittymäkuvilla nyt näyttämään teille, että miten tämä meidän palvelu toimii, että tämä ei ole meillä vielä päässyt pilottiin asti, että meillä on kouluterveydenhuollon määräaikaistarkastus 5-luokkalaisille lähdössä käyntiin ihan justi, sitten tämän niin kuin neuvolapuolen vuoro on sitten sen jälkeen. Mutta tässä on suoraan meidän käyttöliittymästä otettuja kuvia, jolta se meidän palvelu sitten ensimmäisessä vaiheessa näyttää. Eli homma menee käytännössä niin, että ammattilainen luo sellaisen yksilöllisen linkin perheelle, jota klikkaamalla asiakas pääsee sitten täyttämään sen esitietolomakkeen, saa palautetta erilaisia ohjeistuksia ja linkkejä, mihin voi esimerkiksi etukäteen tutustua sitten, että lapsille voidaan esimerkiksi puhua, miten niitä hampaita pitäisi hoitaa tai millainen on hyvä ruokavalio tai miten odottava äiti vaikka jaksais paremmin siellä arjessa. Ihan niitä ollaan yhdessä THL:n kanssa ja kuntien kanssa määritelty, että millaista materiaalipakettia voitaisiin sähköisesti tarjota perheille jo etukäteen ennen vastaanottokäyntiä. Ja sitten myös niin, että se materiaali on helposti saatavilla myös sen käynnin jälkeen. Sitten kun ne esitiedot on tosiaan täytetty ja lähetetty ammattilaiselle, niin ammattilainen pääsee sitten etukäteen tunnistamaan niitä asioita, mistä ainakin täytyy vastaanotolla puhua, mitkä on mahdollisia sellaisia, mihin täytyy tarkemminkin paneutua ja ehkä sitten kysyä vähän tarkentavia kysymyksiä. Mut meillä on hyvin suuret odotukset siitä, että kuinka
moni perhe ottaa näitä käyttöön. Et meillä on Espoosta on erityisesti aika hyviäkin kokemuksia, kun neuvolapalveluita on jo aikaisemmin sähköistetty, niin hyvin nopeasti jopa 80-90% kohderyhmästä ottaa käyttöön. Et suurimmat haasteet siihen käyttöönottoihin liittyy ehkä siihen, että ei ole niitä sähköisen tunnistautumisen välineitä tai sitten tulee kielimuuri. Eli sitten myös meidän täytyy tarjota näitä palveluita ruotsiksi ja englanniksi ja mahdollisesti myöhemmässä vaiheessa myös sit muilla kielillä. Mutta ensimmäisessä vaiheessa tietysti sitten englanti ja ruotsi on sellainen, että sitten mahdollistetaan tietysti ruotsin kieli on pakollinen ja englanti ihan siksi, että meillä on tosi paljon väestöä, joka käyttää äidinkielenä englantia, niin myös, että heillä ei jäisi se tietojen täyttäminen siitä kiinni. Tässä pikkusen ylätason roadmappia siitä, että missä meillä mennään oma-olon kanssa kokonaisuutena tänään, niin ollaan tosiaan elokuussa siirrytty tuonne Sotedigi-yhtiöön ja nyt meillä on hankeaika on päättynyt lokakuun lopussa ja nyt ollaan sitten tässä levittämisen mallissa, että meillä on asiakastestaukseen tulossa nyt tosiaan näinä viikkoina kouluterveydenhuolto ja siitä sitten vaiheittain loppuvuotta kohden meidän muut määräaikaistarkastukset, eli opiskeluterveydenhuolto, sitten tämä lastenneuvola, äitiysneuvola ja työterveyshuolto. Ja sitten tämän vuoden puolella meillä tulee vielä suun terveydenhuollon sisältöjä. Sielläkin on lapsille suunnattua sisältöä. Ja sitten meillä on tällainen paljon palveluita tarvitsevien hyvinvointitarkastus on tulossa myös tämän vuoden puolella. Ja sitten ihan ensimmäinen tuotantoversio, joka sisältää meillä ensimmäisessä vaiheessa 3 oirearviota. Ja sitten meidän palveluarviot sosiaalihuollon lakisääteisiin palveluihin, niin ne tulee tuossa loppuvuodesta vielä ihan tuotantokäyttöön. Ja sitten meillä otetaan ne laajaan levitykseen ja tuotantopäivitykseen. Meille tulee sitten aina kvartaaleittain tuotantopäivitykset on kiinni meillä tuossa Omakannan omatietovarannojen päivityksissä ja ne tapahtuu kvartaaleittain. Ja tosiaan asiakkaat pääsee sitten tuotantovaiheessa tallentamaan nämä tiedot sinne omatietovarantoon, jolloin ne löytyy sitten myös sieltä. Ja sitten tietysti ammattilaisten kautta menee kertomusmerkinnät sitten tuonne kantapalveluihin, niin sitten se koko kokonaisuus on löydettävissä sieltä saman kantaperheen alta. Saatte nämä meidän materiaalit tästä jakoon, niin täällä on ihan hyödyllisiä linkkejä. Kannattaa käydä kurkkaamassa meidän blogia. Meidän ammattilaiset on päässyt kertoon tästä meidän matkasta ODA-hankkeen aikana ja mitä kaikkea siellä kentällä on oikeasti puuhattu eri prosesseissa. Sitten meillä on LinkedIn-ryhmä, johon kannattaa liittyä. Me kerrotaan siellä, että missä meillä mennään, mitä uusia sisältöjä meille tulee. Ja sitten me ollaan tehty tosi ihania videoita näistä meidän eri palvelukokonaisuuksista. Ja siellä muun muassa Porvo on päässyt kertomaan ääneen, että mitä nämä määräaikaistarkastusten sisällöt heillä esimerkiksi tarkoittaa. Niin käykää tutustumassa YouTubessa, minkälaisia sisältöjä meillä on. Ja sitten meihin voi olla tarvittaessa yhteydessä, jos tulee lisäkysymyksiä tai haluatte tietää tarkemmin näistä prosesseista, mitä me on kehitetty kentällä. Kiitos. No nyt on hyvin aikaa kysymyksiin kerrankin. Nyt on puheenjohtajat olleet niin tiukkoja, että on pystytty hyvin aikataulussa. Tuovilla on heti ensimmäinen kysymys siinä. Oota heti. Ei kuulu vielä. Mikä? Ootas, anna sitten vielä. Odotetaan ihan rauhassa, saadaan mikki päälle. Haluan kysyä tarkentavan pikkukysymyksen. Leena tietää, että mä oon vähän hankala. Nämä rakenteiset tiedot esitietolomakkeisiin, mehän määrittelimme ne viime vuoden puolella. Kyllä. Siis on kyse äitiys- ja lastenneuvolan laajojen terveystarkastusten esitietolomakkeista ja
äitiysneuvolan ensikäynnin esitietolomakkeesta. Kyllä. Milloin on pilotointi? Milloin ovat käytössä? Kiitos, Leena. Joo, kauheata. Mun ääni kaikui ihan korvissa. Siis tosiaan nämä mun esittelemät keissit, eli se 18 kuukauden ikäisen esitietolomake ja sitten se äitiysneuvolan ensikäyntilomake on nyt tarkoitus tämän vuoden puolella saada testaukseen Porvoossa ja Espoossa. Ja sitten jos meillä testauksessa kaikki menee hyvin, niin siinä vuoden 19 ekalla kvartaalilla, eli siellä maalis-huhtikuussa, olisi tarkoitus tuoda ne tuotantokäyttöön, jolla ne on käyttöön otettavissa näillä meidän takaisinpäin tällä alueella ensimmäisenä. Ja sitten sitä mukaan, kun meille liittyy uusia alueita mukaan, niin sitten nämä sisällöt on käyttöön otettavissa kaikilla, jotka meidän omaa olopalvelua on liittynyt käyttämään. Kerrotko vielä ihan semmoisen aika-arvion, että mitä se tarkoittaa? Mä tiedän, että siinä on monia välivaiheita ja siinä on sitten niinku järjestelmiin liittyviä ja varmaan niinku näihin organisaatioihin liittyviä. Että heitä varmaan oikeasti kiinnostaa se, että koska oikeasti se olisi heillä siellä ihan arvion, jos sä heität. Että no. Et onko ne vuonna 19 vai meneekö ne seuraavan vuoden puolelle vai... Joo, siis tällä konklaavilla, joka tässä karttakuvassa näkyy, niin on kyllä ensi vuoden puolella, että jos vaan ne prosessit on niin kuin kunnossa ja organisaatiolla on kyky, mutta sitten ne, jotka edustatte sellaisia organisaatioita, jotka ei tässä kuvassa näy, niin sitten tietysti siinä on tosi paljon vaiheita ja sehän on sitten siitä organisaation tilanteesta kiinni, että milloin liittyy niihin meidän puitesopimuksiin, että millä on mahdollista ottaa käyttöön. Mutta käytännössä siis heti kun se organisaatio on liittynyt meidän puitesopimuksiin ja on niin kuin toiminnallinen valmius siellä kentällä, että se homma on resurssoitu ja mietitty, että mitä nämä sähköiset esitietolomakkeet tarkoittaa, niin sitten ilman muuta heti, että sanoisin, että yhdessä käyttöönotossa menee helposti sellainen kuutisen kuukautta, että jos puhutaan täysin uudesta alueesta, että lähdetään sopimusneuvotteluista liikkeelle, Joo. niin sen verran menee aikaa. Joo, halusin vaan tuoda niin kuin tätä esiin, kun mä tiedän, että odotetaan kovin näitä, että niin kuin maltatte nyt vielä hetken, että vaikka ne alkaa sitten olla jo valmiitkin ja testattu, niin sitten siellä on monia vaiheita ennen kuin on oikeasti siinä teidän arjen työssä. Ja sitten vielä on vaiheita ennen kuin ne menee osaksi potilaskertomusta, mutta niitä voidaan Kyllä. hyödyntää jo siinä arjen työssä kuitenkin ennen. Mutta sitten siellä oli kysymyksiä, ole hyvä. Joo. Hei vaan, on Ortjun Laura Liberin varhaiskasvatuksesta ja kysyisin, että tuleeko nämä vaan vanhemmille vai myöskin niin kuin varhaiskasvatuksen täytettäväksi sitten nämä 18 kuukautta ja 4V-neuvola? No nämä on tietysti rakennettu ensisijassa sen niin kuin neuvolan terveydenhoitajan käyttöön. Että sehän varmaan vähän riippuu siitä, että millä tavalla te näette niin kuin sen sisällön hyödynnettävyyden omassa työssänne. Niin eihän se sisältöhän on sinällään niin kuin käytettävissä, mutta se on ennen kaikkea niin kuin rakennettu sen niin kuin neuvolan niin kuin käyttöön. Joo, lähinnä ajattelin just sitä lomaketta, mikä me täytetään ja lähetetään sinne terveydenhoitajalle, että saako sen lähetettyä jatkossa sähköisesti. Niin, mä ajattelin, että nämä esitiedot, okei. Siis mulla ei ole tätä substanssiasiantuntemusta, että mä en osaa sanoa, mutta siis periaatteessa miksei tämäkin sisältö olisi niin kuin sähköistettävissä. Siis en mä niin kuin näe sitä, että miksei se olisi, mutta kaikki uudet sisällöt tietysti vaatii aina oman aikansa ja sitten, että mihin kohtaan prosessia ne niin kuin kytketään, niin sitä pitää toki aina miettiä. Et mä en tiedä, minkälaisesta sisällöstä tässä on kyse, etten osaa nyt niin kuin sen tarkemmin vastata. Hyvä, kiitos. Siis puhe on varmaan nyt tästä varhaiskasvatuksen tiedonsiirrosta neuvolaan tarkastukseen liittyen, ja samanlaistahan on kouluterveydenhuollossa, niin näitähän me ei ole lähdetty mitenkään vielä kehittämään valtakunnallisesti. Joo, ei ole. Eli ne on sitten vielä jossakin kauempana, mutta toki varmaan tulevaisuus muuttaisi nekin sähköiseksi jossakin kohtaa. Sitten siellä, ole hyvä. Johanna Etie Helsingistä, neuvolasta, potilasta ja terveyden vastuupääkäyttäjä. Onko nämä, miten nämä lomakkeet ja tiedot, integroituuko ne potilastietojärjestelmiin, siis siirtyykö tieto jo niin kuin ensimmäisessä vaiheessa sinne meille potilastietojärjestelmään, vai se tieto tulee meille luettavaksi johonkin alustaan, me luetaan se ja sitten me kirjataan se käsin?
Joo, siis nämä tiedot tulee, ammattilaisella on oma käyttöliittymä täällä oma olon sisällä, ja ne tulee sinne, mutta ne kaikki tiedot on siis siirrettävissä silleen yhden, siis silleen yhden napin painalluksella kopioitavissa ja siirrettävissä sitten potilastietojärjestelmään, ja siellähän te voitte niitä sitten muokata ja ottaa vaikka vaan ne tarpeelliset tiedot sinne, mutta ne on siis mahdollista, että suoraa integraatiota ei ole tehty, että silleen ping, niin sitten ne siirtyy, mutta että ne kaikki tiedot on silleen kopioitavissa, että ei teidän tarvitse kirjoittaa, että asiakas kirjoitti näin, vaan aivan, että se on kopioitavissa. Ei rakenteisesti vaan. Ei rakenteisesti, vaan niin kuin tekstimuotoisena. Vielä. Vielä, siis se nimenomaan on vielä. Se on sellainen visio, kun niitä tietoja on nyt rakenteistettu, niin on yritetty niin kuin näitä esitietoja kysyä nyt vähän samassa muodossa, että sitten joskus tulevaisuudessa ne voisi jollakin ammattilaisen hyväksynnällä siirtyä suoraan sinne potilaskertomustekstiin. Se on vielä kauempana ja sitä minä varmaan uskaltanut sanoa mitään aikoja siihen vielä. Ei varmaan tässä kohtaa, että se on niin iso työ. Mä vaan mietin, että kun meillä esimerkiksi Helsingissä siis on esitetty olemme sähköinen meidän oman sähköisen asioinnin, jossa tieto siirtyy rakenteisesti meille potilastietojärjestelmään valmiiksi, mikä on kauhean hyvä ja käyttökelpoinen. Mä mietin, että jos valtakunnallisesti mainostaa, nyt tulee tämä esitietolomake sekaaksi, hämmentääkö se meidän asiakkaita. Meillä on aika iso asiakaskunta, esimerkiksi äitiysneuvolan ensikävijöitä tässä Suomen maassa. Niin mä mietin vain, että miten tämä markkinoidaan, jos tämä tulee tavallaan valtakunnallisen kampanjana. Ja sitten meillä onkin erillinen, joka on tällä hetkellä. Tietysti, no ehkä meidän näkökulmasta, neuvolan näkökulmasta parempi, toki ymmärrän, että se meidän tieto ei mene kantaan semmoisenaan siitä asiakkaan täyttämästä, mutta että mä luulen, että voin kuvitella, että muissakin kunnissa on samanlaisia kyllä tilanteita, niin mä ajattelin, että miten se, ettei se hämmennä sitten. Kyllä, asia. Siis viestintä ja markkinointihan on tässä tosi oleellisessa roolissa, mutta tällä mä ehkä haluan nyt niin kuin kannustaa siihen, että te, ketkä ette ole lähtenyt niin kuin tällaista työtä vielä tekemään, niin kuin Marke sanoi, niin maltta sitten odottaa, että me rakennetaan kuitenkin yhdessä THL:n kanssa nyt niin kuin oikeasti kansallista ratkaisua ja niin sellaista niin kuin valtakunnallista, että ei lähdetä tekemään niin kuin aluekohtaisesti räätälöityjä ratkaisuja, että okei, että me ei haluttaisi kysyä tuota, vaan että kysytään samat asiat kaikilta samalla tavalla ja sitten, että mahdollistetaan se kantakytkentä siihen sitten, kun se on teknisesti mahdollista. Tuovi vielä. Me kyllä kerättiin tämän kehittämistyön perustaksi lähes kaikista terveyskeskuksista olemassa olevaa tietoa, minkälaista lomakkeita, oliko sähköisiä vai paperisia. Ja olemme rakentaneet tämän kehittämistyön myös näiden tietojen varaan. Eli mitään järisyttävän uutta ei ole tulossa. Että mä otaksun, että tässä ei ole ongelmia. Mutta oikeasti valtakunnallisille yhtenäisille esitietolomakkeille on paikkansa ja me kaikki niitä odotamme. Juuri näin, että kyllä on tavoitteena se, että saadaan lomakkeet ja vermeet, tietojärjestelmät myöskin niin, että kanta hyödynnetään täysin ja sitten myöskin lomakkeet on sellaiset, että ne on yhdenmukaiset ja niitä voidaan sitten hyödyntää myöskin muuhun tarkoitukseen. Mä olisin kysynyt naisten talo, lasten talo, näistä yhteyksistä. Kerrotko niistä vielä teidän osalta? Joo, ei tullut tässä dialla on kyllä toki mainittu, että tehdään siis tiivistä yhteistyötä virtuaalisairaalan kanssa ja ollaan näitä hoitopolkuja mallinnettu yhdessä virtuaalisairaalan kanssa, että se niin kuin odottava äiti on kokonaisuus, joka käy sekä perusterveydenhuollossa että erikoissairaanhoidossa, ja se kytkentä on valtavan tärkeä. Se on ihmiselle, niin kuin, hän on niin kuin yksi kroppa päästä varpaisiin, riippumatta siitä, onko hän peruspalveluissa vai siirtyykö erikoissairaanhoidon puolelle. Et pyritään niin kuin virtuaalisairaalan kanssa siihen, että tehdään niin kuin sellaisia sisältöjä, jotka palvelee kokonaisuutena, ja sitten, että ei tehdä päällekkäistä, vaan että virtuaalisairaala tekee ennen kaikkea niitä erikoissairaanhoidon palveluita ja me niitä
perusterveydenhuollon palveluita ja sitten me integroidaan ne yhteen niin, että ne näkyy asiakkaalle yhtenäisenä. Virtuaalisairaalan kanssahan on nyt neuvottelut kesken heidän siirtymisestä myöskin Sotedigin siipien alle, niin sitten myös yhteistyön tekeminen on ihan erilaista, kun ollaan niin kuin saman organisaation sisällä. Kiitos. Tämä on tosi tärkeää niin kuin tietää, että ollaan todella menossa niin kuin yhteen suuntaan niin, että Sotedigi lähtee sitten niin kuin ikään kuin laajalla tarjonnalla niin, että meidän asiakkaat on yhden tiedon äärellä ja se tulee saumattomasti sitten sieltä, mistä tuleekaan. Asiakkaan ei välttämättä tarvitse sitä edes tietää. Naisten talossa, lasten talossa ja siellä on tosi paljon hyvää materiaalia jo tällä hetkellä ja on tosi hyvä, että ne tulee nyt sitten näin. Onko nyt vielä jotain kysymyksiä tähän digitalisaatioon liittyen? Jollei, niin kiitetään sitten Leenaa ja Mikkoa.